Työskentelen täällä Rambollilla kaupunkikehityksen analyytikkona, eli paikkatiedon kanssa tekemisissä paljonkin ja erilaisissa maankäytön suunnittelun tehtävissä. Mun työssä mielenkiintoisinta on ensinnäkin se, että pääsee työskentelemään ihan huippufiksujen tyyppien kanssa. Ja se, että meillä on tosi vaihtelevia projekteja pitkin Suomea ja kansainvälisestikin. Se on todella palkitsevaa. Semmoiset parhaimmat eväät, mitä mä sain koulusta, oli paikkatiedon perusteet, jotka on käytännössä nykytyöelämässä paljon käytössä. Nämä palvelumuotoiluopinnot, joita myös hyödynnän paljon työelämässä. Ja Lahden ammattikorkeakoulua ehkä kuvailisin semmoisilla sanoilla kuin monialainen ja tämmöinen ajan tasalla oleva ja tämmöinen käytännönläheinen ponnahduslauta sitten tänne työelämään.